kaiken näköisiä ötököitä oli lattialla. Hirveä vatsavaivoin tuli paikallisesta ruuasta. Tänään on todella tarkoitus lähteä Runnosmäen yhteen parhaista paikoista. Mennään valottaa Pirun pelto. Mulla on ihan älyttömän makeet mestat. Se on siisti mesta. Siisti mesta. Lähdetään sinne. Koska maasta tulee olemaan vaikeakulkuinen, se on pelkästään melkein ylämäkeä tästä seuraava matka, kunnes tulee takaisin alamäkeen, niin mä etsin tällaiset kepit, mikä helpottaa tasapainon pitäminen on tärkeää, että siellä on aika lohkeleista. No. Näin kutsutaan paikallisen kielellä aaseiksi, koska ne helpottaa kulkua ja tää on aika yksinkertainen keksintä. Okei, lähdetään aaseen. Siis nyt sit toit Pirun pelto nähtävyytenä melkoinen. Se on kyltti sen takia, koska Monika ei tiedä, että se on tuolla. Ja Monika ei ole siellä koskaan edes käynyt. Sen takia, että Monika ei tiedä. Et se yleensäkään ole olemassa. Niin, ja toi metsä tihenee tosta ihan älyttömästi. Tää on se helppo osuus, oot sä valmis IP? Nyt tulee tää vaikea osuus. Tähän asti me ollaan päästy tietä, vaikka korkeusero onkin ollut aika huima. Mä en tajua kuka tekee itselleen näin, koska tää ei auta yhtään, mua jännittää yhtä paljon äsken. You ready? Pädikäik. Pädikäik. Tää on aika raastavaa maastoa. Tää vie oikeesti hyväkuntoiseltakin kaverilta. Hyvin nopeesti. Liivo. Jepä. Hei JP, oot sä kunnossa? Rauhoita hei nyt. Oot sun mitään lämmintä? JP! Kerää, älä syö lunta, se on merivedestä, se on myrkyllistä. Haluun nestettä. Meidän on jatkettava, ei me voida tähän jäädä. Jätä mut Nyt poikki. on tosi ystävä Pärikäik. Jos eräillessä tulee vaikeita hetkiä eteen ja tuntuu, että nesteet alkaa loppua, niin sitten tää on äärimmäisessä hädässä, mutta tää on ihan sulaa suuhun. Ja tässä saa niitä tärkeitä nesteitä. Todella. Ja sitten jos alkaa kramppaamaan. Onks tää niinku, että jos eksyy Jos esim? eksyy nimenomaan, nämä on äärihetkiä. Ja jos alkaa kramppaamaan, täällä on hyvä löydös. Siinä on ilmeisesti... Tää keltainen lumi, niin tässä on hyviä suoloja. Tää on siis todella äärimmäisessä hädässä. En suosittele kenellekään. Tai sit, jos on retkimaana, niin voi syödä sitä. Ihan hyvin joku proteiinipatukka tai joku. Mitä? Eikö se nyt oikeesti väsytä loppumenseen? Ei mua oikeesti maksettiin, niin pakko käyttää. Aivan. Ei mua sillä väsyt. Onhan toi tietty sutjakaampi tapa. Ilman kenkiä, uskomaton jätkä. Niin on. Tässä on meidän paikallinen Sherpa, Ingemar. How do you do? Se on tosi hyvin kantamaan ne on palkattu sen takia, että jos me ei päästä omiaan pois, niin... Ilman kenkiä koko matka. Niin. Eikä toi oikeesti oo mikään tekninen asu, se on vaan maalattu sen ihoon. Niin on. Tää on ihan huikea näky kyllä. Tää on näitä on paljon, näitä kiviä. Mieti sitä jätkää, kuka on roudannut kaikki tänne. Niin. Mä en tiedä kuka se on ollut, eikä siihen aikaan varmaan niitä työkoneja. Mä en ollut kestääkseni tää niinku tosi kauan. Niin. En mä usko, että miljoona vuotta sitten oli niinku oikeastaan ihmisiä mitään työkaluja. Ei. Pyramidit jää ihan kakkoseksi. Täällä on Mä lähden etsiä salaisuuksia. Mutta varo, älä mene niihin koloihin, siellä on se talvikyy. Ipe, oota! Hei nyt, mä tuun! Kaikki okei. Ei! Murstiksen jalka. Talvikyy! Onko se talvikyy? Ei, jos se on. Leuan päällä talvikyy! Se on sun asia, se on. Oi, vitsi, kiitos. että pelästi. Mä koitan nyt selvittää tän ilman lisähappea tonne aukelle saakka.
Pakko vetää happea. Meitä Veikka on käynyt Everestillä ilman. Se oli niin paha paikka. Ipe, ota! Se olisi voinut jäädä siihen. Koskaan ei tiedä milloin elämä loppuu. Kannattaa nauttia joka hetkestä. Vaikka nyt mä en nauti kyllä yhtään, kun mä oon niin väsynyt. Viluttaa ja harmittaakin hiukan. Eikä tää paikka nyt ollutkaan niin hirveän hieno näin talvella. Mutta kyllä tää silti oli kaiken vaivan arvosta. Käydäänkö saleessa? Mennään. Käydään kaupassa. Joo. Hei Ipe! Oh, Tuli Eesi. missä oot? Onks täällä lunta hiukan? Ei Jukola. Hei, oota vähän. Ota tartu siihen. Ei, mä olin pohjalla. Seikkailija, käytännön pila. Seikkailija jäädä. Patty cake. It's never over. It's never over. Okei, ehkä nyt meidän reissu alkaa lopuillaan. Tässä olisi katsojilla antaa jonkun tämmösen vinkin eräliikkumiseen. Ja muistakaa, että ulkona on mukavaa ja ulkona kannattaa käydä ja se on ilmasta. Varokaa heikkoa jäätä. Se on ilmasta lukuun ottamatta. On ilmasta lukuun ottamatta haltisponssaamaa takkia ja teknistä alustasua, mikä maksaa ehkä 4 hunttia. Plus retkimuonat, keittimet, rangiat ja muut. Mitkä oli 60 asteinen makupussi ja on se monen sada paukku tai tonnejakin menee, mutta halpa ja mukavaa. Mitä me näytään tässä nyt jo Juho-Vekan kanssa tämmönen yksi kiva neuvo, mitä voitte soveltaa omalle retkillä. Eli joskus tulee tilanne, että täytyy liikkua ihan umpihangessa, eikä ole lumikeikkiä eikä apuvälineitä. Tehokkain tapa on silloin levittää painopiste mahdollisimman lähellä lumen pintaan, ettei upota. Okei. Yksinkertaisesti Lähdetään tästä. armeijatyyppisesti niin kutsuisesti turpeeseen. Ja sit jos menee kapseliin. Toinen voi auttaa pahoissa paikoissa. Ihan helposti. Ja nyt päästään yli yhteispelillä. Aina väliin tähystää, että suunta on oikein tätä ympyrää. Ihan totta. Joo, mutta pelataan ensi viikolla Patty cake! Survivor Dogs!